Moi vaan kaikki! Mä kävin äsken tässä valkoisessa kirjasto-autossa, niin mä palautin muutaman kirjan ja lainasin pari lisää ja niin nyt kello onkin sitten jo sen verran paljon, että nämä molemmat kirjasto-autot menee tästä pikkuhiljaa talliin, että tämä värikäs kirjasto-auto tuli tähän niinku ihan äsken. Joo. Jep. Joo, mutta joo, mä tässä nyt sitten tosiaan olen silloin lauantaina menossa sinne Partiomuseoon sopimaan siitä esittelyvideon teosta. Ja niin. Ja sitten mä varmaan ensi viikon aikana sitten laitan myös jonkun uuden kyselyn, niin että mikä turkulainen paikka sitten sen Partiomuseon jälkeen voitaisiin esitellä. Et mä mietin siihen sitten taas jotkut hyvät kohteet. Ja pitää vähän muistella sitäkin, että mitä mä oon jo esitellyt. Niin sitten en vahingossa laita jotain vaihtoehtoa uudestaan. Mutta näillä niinku tosiaan nyt sitten mennään. Ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Heippa!